Oulun Raksilassa kohtaavat lauantai mittelyssä Kärpät ja Ilves. Kokoonpanoon tekee paluun jälleen kerran rikkonaisesta kaudesta kärsinyt kärppäikoni Jari Viukkola. Kärpät avaa ottelun hienosti, asialla tutut miehet. Ykkösketusta Toni Kähkönen ja Juha-Pekka Haataja tekevät alustuksen, kun Ivan humlottaa kiekon ja laukoo sen Ville Kolppasen vartioiman Ilves-maalin yläkulmaan. Upea maali on Humlille kauden 15 osuma ja 49. tehopinna. Vieläkin enemmän on kasassa syöttäjä Haatajalla, joka johtaa liigan pistepörssiä nyt 52 pisteellään. Toinen erä ja Kärppien tahti jatkuu kiivaana, Ilveksen kannalta katseltuna pelottavan voimakkaana. Pelimies on eri mies osoittavat jälleen Ivan Huml ja Juha-Pekka Haataja, jotka sahaavat kahden miehen ylivoimalla hienosti paikan maalin kulmalle Jari Viuhkolalle. Mies iskee heti sairaslomalta paluun jälkeen kiekon sisään ja se on hienoa. Pikulle kauden toinen osuma ja lisää lienee tulossa. Kolmas erä eikä Ilveksen takaa jo missään vaiheessa tuota tulosta. Lopussa kavennusta haetaan vielä ilman maalivahtia, mutta ei onnistu. Sen sijaan Kärpät iskee tyhjiin ja kuittaa 3 pistettä. John Norman syöttää ja Joonas Donskoi viimeistelee. Loppuluvut 3-0 ja Tomi Karhuselle Kärppämaalilla kauden 4-0 peli.